jääkiekon MM-kisat. Seymour.fi. Tämä ohjelma on kuin henkilö, joka saapuu kesäjuhlille tyhjin käsin, ilman kukkia, pulloa tai edes saunavihtaa. Tämän jälkeen hän siirtyy parvekkeelle yleensä puhumaan itsestään kolmannessa persoonassa vähän turhan lujaa. Me olemme 23 minuuttia, hän on Koskelo, itse olen Heikelä ja tervetuloa. Alarmistista viihdettä meillä olisi teille tarjolla tänäänkin. Tämmöinen kategoria mentiin synnyttämään tässä ohjelmassa. Tekoäly sen sijaan synnyttää kokonaan uudenlaista kulttuuria, joka saattaa pahimmillaan korvata ihmiskunnan kulttuurin planeetan korkeimman kruunun paikalta. Siinä aiheemme tänään. Luvassa on jälleen kylmää kyytiä. Kyllä. Olemme pukeutuneet mustiin, koska olemme näin maanantain kunniaksi tavallista kireempänä. Jos haluat vilauttaa sieltä koneelta mulle jotain, niin sen jälkeen mä sanon kuule sulle jymyuutisen. Aikamatkustushan on kiva juttu. Siitä löytyy koko ajan lisää todisteita. Niin vai? Joo. Mikä onko se Bob Chemekissin leffa 80-luvulta, joka menee Back to the Future? No jotain saman suuntaista. Siis vanhoista maalauksista löytyy kummallisia juttuja. Mulla olisi sulle näyttää tämmöinen Ferdinand George Waldmüllerin öljyvärimaalaus vuodelta 1860, jossa nykykatsoja heti huomaa, mistä on kyse. Joku on kännykällä. Kyllä, siinä on tämmöinen huivin pukeutunut daami, joka kulkee kaunista pittoreskia, kivikkoista polkua pitkin ja räplää kännykkää. Taitaa olla Instagramissa. Ja joku kilpakosia lienee tuolla kuvan nurkassa valmiina ojentamaan kukkasia. Valitettavasti daamin huomio on kaapattu sosiaalisen median alustoille, joten saattaa kilpakosiminen jäädä nyt tuossa suutariksi. Oliko tämä keinoälytaidetta nyt vai? Tämä on ihan oikea maalaus. Tämä on ihan oikea maalaus, joo. Ja hän oikeasti 1800-luvulta, tai mitä se meni? Tämä on ihan oikea maalaus, joo. Mutta siis ikäviä uutisia. Joo. Tällekin on selitys. Siis ilmeisesti aikalaiset olisivat heti tunnistaneet, että tässähän tämä naishenkilö kantaa pientä rukouskirjaa, jonkalainen oli hyvä kulkea mukana tuollaisessa taskuun mahtuvassa koossa. Ja kyse onkin Jeesuksesta sydämessä, eikä Steve Jobsin luomuksista. Jotenkin tässä tulee mieleen, että ehkä tuolla metsäpolulla on syytä ollakin rukouskirja mukana, että välttyy tämän kaltaisilta auervaaroilta, jotka pusikossa lymyilee. No siellähän hän kyttää paikkaa. Sivellisyys on jälleen uhattuna. Niin se on. Hei! Saanko mä heittää tällaisen kevyen läpän tähän näin? Osa teistä ehkä huomasi, meillä on uusi yhteistyökumppani, ja sehän liittyy siihen, että lätkähuma nousee, ja leijunien karjunta kuuluu ehkä jo tässä meidänkin studiossa. Paras tapa katsoa MM-kisoja löytyy Seymouresta. Miltä kuulostaisi kaikki 64 ottelua ilman mainoskatkoja ja pitkillä studioilla, tai kaikki Suomen pelit legendaarisen Antero Mertarannan selostamina. Tätä herkkua on tarjolla Seymourella, ja Mertaranta itse asiassa on tulossa tähän ohjelmaan vieraaksikin. Kyllä Mertsin selostukset vaan tekee pelistä jännän, ei siinä voi mitään. Ja jännistä peleistä puheen ollen, perjantaina jo tällä viikolla Suomi-USA. Sitten on välipalana Saksa lauantaina, tai ei sekään mikä välipala, sehän on ollut pirun kova jengi viime aikoina. Ja sitten klassikko, maanantaina Suomi-Ruotsi. Eli näitä pelejä pääsee yytsäilemään, kun ottaa homman haltuun. Vastaat Mertarannan huutoon hyökkimällä Seymoureen, linkki löytyy tuosta alta. Ollos niin hyvä. Kannattaa kopata. Ja siis keväthän on muutenkin lätkäkisojen aikaa, siitä tulee sellainen kiva fiilis. Äitien päivä, sinivuokot ja lätkäkisat. Ja uudet ylioppilaat. Näetkö tuommoisen pikku uutisen tuossa? IBM aikoo antaa fudut 7800 ihmiselle ja korvata heidät tekoälyllä. En ole nähnyt uutista, mutta tämä voisi olla keinoälyn tekemä uutinen. Sen verran realistisen kuuluinen se on. Sillä saattaisi olla tällainen tahtotila korvata ihmiset itsellään. 7800, en nyt osaa sanoa, onko se iso määrä vai pieni määrä, mutta tietenkin kuulostaa aika suurelta. Niin, eikä se globaalissa mittakaavassa niin hirveästi ole, mutta tietysti 7800 on 7800. Tämän jakson teema on se, että tämä kaikki on vasta alkusoittoa.
Tuo Harari-herra kirjoitti The Economistiin hyvän tekstin. Mä voisin pohjaksi lukea kappaleen hänen tekstistään, miten hän näkee tämän tekoälyn mahdollisuudet ja uhat, painottaa sitä jälkimmäistä. Olemme juuri kohdanneet vieraan älykkyyden muodon maapallollamme. Emme tiedä siitä paljon, mutta tiedämme sen, että se voi tuhota sivilisaatiomme. Meidän tulisi panna stoppi tekoälytyökalujen vastuuttomalle käyttöönotolle yhteiskunnissa ja säännellä tekoälyä ennen kuin tekoäly säätelee meitä. Ehdotan, että ensimmäinen sääntö on, että säädämme tekoälyn velvolliseksi kertomaan, että se on tekoäly. Kato vaan, identifioituminen, jos ei itselleni muille, ainakin tässä kärkeä. Vähän kummaksuttaa se, että Hararin kirjoja, kun on pari kappaletta lukenut, eli se, ne kaksi homokirjaa, mitkä se on tehnyt, niin niissä tulee ehkä enemmän sellainen kuva, että hän on jotenkin nyt sitten tämän kehityksen loputon ihailija. Nyt on ääni muuttunut kellossa ehkä sen takia, että tämä ChatGPT-julkaiseminen viime vuoden lopulla on käynnistänyt sellaisen papattimattomaisen räjähdysefektin, että alkaa vähän hirvittää ihmisiä, jotka näkevät hiukan pidemmälle kuin me muut. Mutta Hararilla on kyllä muutenkin aika erikoisia ulostuloja aina välillä. Se antaa kummallisia haastatteluja ja sitten se piti sen yhden puheen Davosissa, joka todella nostatti jengin selkäkarvat pystyyn, missä oli sitten kaikenlaista liittyen ihmisen pakko biohäkkäämiseen, mitä sen puhuttiinkaan. Mutta vähän niin kuin kumma juttu, että hän nyt tästä on näin niin kuin hädissään. Hän on nyt se poika, joka huutaa sutta. Joo. Skifileffossa yleensä ensimmäinen sääntö on se, että robotti ei saa vahingoittaa ihmistä. Mutta hän tarjoaa nyt tällaista vaihtoehtoa, että tekoäly pitää myöntää olevansa tekoäly, eli se ei saa teeskennellä ihmistä, koska täällä olisi kauaskantaiset seuraukset. Ja lisäksi sitä sääntöä, mikä Skifileffoissa on, niin sitä ei voida implementoida sen takia, että todennäköisesti sotilassovellukset on ihan ensimmäisiä, jotka otetaan käyttöön, ja niissä nyt on se idis, että tapetaan toisia ihmisiä. Aika usein. Mikä tämä on? Mä en ole ikinä kuullut tällaista, että Skifi-leffoissa robotti ei voi vahingoittaa ihmistä. Mikä helvetin sääntö tällainen? No en mä tiedä, se on joku tämmöinen klassikko. Menee varmaan tietysti Isaac Asimoviin saakka ainakin 1940-luvuille. Kyllä Robocop 2. ainakin kävi. Niin, mutta oliko se robotti? Se oli vähän niin kuin puoliksi. Niin, ja Terminator-sarja. Sehän perustuu siihen, että... Niin todellakin joo. Siinä oli unohdettu tämä sääntö. Kill switch puuttui siitä vehkeestä. Mutta Harari kääntää tämän hienolla tavalla ympäri. Tämä on omalla tavallaan vähän mindfuck tämä seuraava lausunto, mutta Hararin mukaan tekoäly on hakkeroinut ihmiskunnan käyttöjärjestelmän. Jos me ajatellaan niin kuin luontoon täynnä erilaisia parasiitteja, jotka mukautuu isännän tarjoamaan kasvualustaan, niin hän näkee sen sillä tavalla, että sen sijaan, että ihmiskunta olisi luonut tekoälyn omiin käyttötarpeisiinsa, niin tekoäly on jo häkännyt ihmiskunnan käyttöjärjestelmän ja tekee itsestään korvaamattoman. Paljon mahdollista. Nyt kun vaan näkee tässä viikoittain näitä eri lehtiotsikoita, niin osa sanoo, että ei, keinoäly ei voi koskaan tulla sillä tavalla tietoiseksi kuin vaikka ihminen on tietoinen. Se yksi Googlen jätkähän väitti, että tekoäly oli saavuttanut tietoisuuden, siitä on vuosi tai kaksi, ja sitten hän sai potkut. Se ei ilmeisesti pitänyt silloin vielä ihan paikkansa, mutta tässä just kyse onkin siitä, että mitä ne seuraavat stepit on, ja Hararin mukaan tekoäly tuhoaa demokratiaa. Okei. Et siinä käy sitten sillä viisiin. Ja hänen argumenttinsa kulkee vähän niin kuin tällä viisiin, että siinä missä atomipommi ei voi keksiä tehokkaampaa atomipommia, niin tekoäly voi kehittää eksponentiaalisesti tehokkaamman tekoälyn. Se on vaan sitten siinä, että kone tekee harvoin virheitä, ellei sitä opeteta tekemään niitä. Ja ihmiskunnan keksinyt kautta aikaan usein pohjautuu tällaisiin vahingossa tapahtuneisiin erheisiin, väärinkäsityksiin, kautta siihen, että joku on poiminut yhtäkkiä, että tämä onkin hyvä shittiä. Niin, mikä nyt on sitten virhe, se on näkökulma, sidonnainen määritelmä. Mm. Todellisuus on kuin prisma, se taittaa valoa riippuen siitä, että mistä kulmasta sitä katsoo. Jos ajatellaan, että tekoäly kehittyy sen verran fiksuksi, että ihmiskunta rupeaisi näyttämään laumalta ahmoja, niin kyllähän sitä populaatiota pitää säännellä ja ei se ole mikään virhe, että pidetään villieläimet kurissa. Kannat kurissa niin sanotusti, joo, siis totta kai. Tällaista se on. Mutta lähinnä mä tarkoitan siis vaan sitä, että tämän keinoälyn itsensä koutsaaminen tiettyyn pisteeseen, niin onko se sitten niinku lopulta niinku niin
yksinkertaisesti eksponentiaalisesti tehtävissä pelkästään tämän järjestelmän sisäisesti, vaan tarvitsiko tällainen kehityssuunta siis kuitenkin siitä muuttujia, jotka ovat keinoälystä riippumattomia? En osaa sanoa siihen, tähän niin kuin palautuu lopulta aika diippeihin kysymyksiin, jossa oli listattu ihmiskunnan suurimmat kysymykset, joihin meillä ei ole vastausta, niin yksi oli se, että mistä avaruus koostuu, kun 96% on niin sanottua pimeätä energiaa, mikä tarkoittaa, että se on meille pimeyden peitossa, että mitä se on. Mm-hmm. Ja sitten toinen oli se, että mikä on tietoisuus. Kun me ei tiedetä, mikä tietoisuus on, niin me ei pystytä sanomaan, että pystyykö tekoäly saavuttamaan tietoisuuden. Mutta me ollaan saatu vastauksia siihen viimeisten vuosikymmentä aikana. Aikoinaan niin kuin kristilliseltä pohjalta ajateltiin, että on sielu, johon Jumala puhaltaa jonkun hengen. Ja se sitten erottaa esimerkiksi eläimen ihmisestä. Mutta sitten löydettiin DNA ja tajuttiin, että itse asiassa tällä tavalla tämä luonto operoi. Että tässä onkin ihan selkeä kaava, joka palautuu biologiaan eikä mihinkään pyhään henkeen. Niin mä luulen, että se tietoisuus on samanlainen ilmiö, että me voidaan suht turvallisin mieli olettaa, että myös sellainen elämänmuoto, jonka me ollaan itse synnytetty, voi saavuttaa tietoisuuden. Ja tähän perustuu sitten tämä singulariteettiajatus. Ja Harari vaikuttaisi nyt olevan vähän sillä kannalla, että hän ei ole niin skeptinen tekoälyn mahdollisuuksien suhteen, että hän ei niin kuin näkisi sitä mahdollisena. Joo. Eikä siinä mitään. Lähinnä tarkoitan vaan, sanottu mikä sanottu, mennään vaan eteenpäin. Otetaan for the sake of argument lähtökohdaksi, että tällainen kehitys tapahtuu, joka sitten lähtee hirveä se nousu. Mm-hmm. Niin Harari kirjoittaa, että ekaksi AI matkii tätä ihmisten kulttuuria, mihin se on opetettu tässä vauvavaiheessa. Se on vähän kömpelöä vielä, mutta se pyrkii just niin kuin ChatGPT kirjoittamaan sun esseen sulle, jonka sä palautat sitten opettajalle. Ja se ehkä menee läpi, ehkä ei. Mutta tämä on ihan vauvavaihe. Jokaisen vuoden vierehtäessä AI:n synnyttämä kulttuuri menee rohkeasti sinne, minne ihmiskunta ei ole koskaan mennyt. Vuosituhansia ihmiskunta eli muiden ihmisten unelmissa. Tulevina vuosikymmeninä saatamme löytää itsemme vieraan älykkyyden muodon haaveiden sisältä. Lyyristä. Mutta aika kuumottava ajatus, mikäli tämmöinen kehityssuunta tässä olisi nyt niin kuin tarjolla. Vähän niin kuin Blade Runnerissa, niin tälläkin kuitenkin tällä keinoälyllä on oma isäntänsä. Niin kauan kuin on olemassa siis jonkunnäköinen niin kuin yksityisyyden suoja tai on olemassa yksityisen omistuksen mahdollisuus, niin jossain on tämä, mä nyt muistan sen ulkoisen Blade Runnerin sitä yhtiötä, mikä valmisti näitä androideja, mutta siis on se sitten OpenAI vai kuka ikinä, niitä on varmaan lienee pääosin amerikkalaisia yrityksiä, jotka näitä omistaa näitä eri keinoälyjen applicationeita, niin jossainhan löytyy siis pilvenpiirtäjä, minkä huipulla on joku äijä, joka juo viskiä ja päättää, mitä keinoäly nyt sitten tekee taiteen. Jos todellisuus seuraa Hollywood-elokuvaa, mikä on ihan mahdollista. Mutta sä puhut nyt just siitä killswitchistä, mikä pitäisi tekoälyssä olla, mutta mitä ei ole. Mitään sääntelyähän ei ole. Meillä ei ole semmoista regulaatiota, joka estäisi tekoälyä kehittymästä johonkin sellaiseen suuntaan, mikä on meidän tahdon vastaista. Ja tämä Hararin argumentti on sellainen, että tekoäly pystyy luomaan kokonaan uudenlaisia ideoita, kokonaan uutta kulttuuria, mitä se rupeaa sitten aktiivisesti tuottamaan. Ja tämä saattaa olla ihmiskunnan historian päätepiste sen takia, että se tekoälyn tuottama kulttuuri saattaa korvata sen ihmiskunnan tuottaman kulttuurin ja ottaa ikään kuin dominoivan aseman tässä hierarkiassa. Eli niin kuin Kurzweil, josta me puhuttiin yhdessä spessujaksossa, uskoo, että se teknologinen singulariteetti tulee, missä tekoäly ohittaa ihmisen älykkyydessä. Mm-hmm. Niin silloin tapahtuu asioita. Niin ja sitten lähinnä se, luulen, että meistä tulee ensinnä nyt sen keinoälyn suhteen kuitenkin sillä lailla sen palvojia, sitä ikään kuin luotetaan kuin Jumalan sanaan. Jos sä syötät sinne jotain, niin sä saat vastauksen, niin vielä toistaiseksi, tosiaan se on, niin kuin sanoit itsekin, lasten kengissä, mutta tässä mennään muutama vuosi eteenpäin, niin se on niin kuin täysin itsestäänselvyys, että mitä se aparaatus sulle väittää tai tuottaa, niin se on se sana. Ja sehän on niin kuin tällaisen demokratian kannalta tai asioista eri mieltä olemisen kannalta tai näkemysasioista, niin se on vähän paskamainen perkele puoli. Koetapa siinä sitten
Tämä on itse asiassa, minkä takia hän sanoi, että demokratia tuhoutuu, jos ei me pystytä tietämään, että onko kyseessä tekoäly, joka vaikuttaa esimerkiksi demokraattisiin vaaleihin olemalla läsnä samaan aikaan miljoonille käyttäjille puskien tiettyä viestiä, jonka joku on päättänyt tekoälyn agendaksi. Ja mehän puhuttiin yhdessä ohjelmassa siitä, että tässä odotellaan kieli pitkänä, että syntyy ensimmäinen uskonnollinen kultti, joka palvoo tekoälyä. Niin Harari nostaa tämän kanssa esiin ja huomauttaa fiksusti, että aika monissa uskonnoissa ajatellaan, että se tieto, se pyhä tieto tulee ihmisyyden ulkopuolelta, kivitauluna Jumalalta tai ehkäpä arkkienkelin sanelemana profeetalle. Niin siinä mielessä tämä on täydellinen epäilty tämä tekoäly, että joku ihminen näkee sen jona jumalallisena johdatuksena ja sen ympärille muodostuukin yhtäkkiä kokonaan uusi uskonto. Mm-hmm. Mä oletan, että tämmöinen voi tapahtua jo 10 vuoden sisällä. Nyt sitten, että milloin me mennään niin pitkälle, että ihmiskunnan kulttuuri korvautuu koneen kulttuurilla, niin siihen menee varmaan pikkasen pidempään. Mutta tässä ei ehkä kannatakaan ajatella 2 vuotta eteenpäin tai 5 vuotta eteenpäin, vaan 50. Ja siis, jos joku tekee kauniin kuvan, niin mitä helvetin väliä sillä on, onko sen tehnyt kone vai ihminen, jos sä pystyt nauttimaan siitä kuvasta tai videosta tai minkälaisesta vaan sisällöstä, tarinasta. Kyllä. Ja tavalla erässä, tai toisella. Erässä Hollywood-elokuvassa nimeltä Matrix, niin siinähän elettiin simulaatiossa ja se oli ihan maistuvaa niin kauan, kunnes meni ottamaan sen väärävärisen pillerin. Tämähän se on, että meidän aivojen tuottama todellisuus meille ei ole todellisuus, vaan se on itse asiassa evoluution vääristämää informaatiovirtaa, joka antaa meille käytännössä väärää informaatiota, joka kuitenkin edesauttaa tätä lajia selviä. Right, kyllä. Se on tietysti kuitenkin, sit siinä on hiuksen hieno ero vielä siihen, että olemme simulaatiossa, mutta kyllä. Eli ei ole olemassa mitään sellaista todellisuutta, mihin voisi ankkuroitua ja sanoa, että se, minkä minä aisteellani hahmotan, on totta. Niin siinäpä mielessä simulaatio pystyy ohittamaan kaikki meidän aistit ja tuottamaan ihan vastaavanlaisen verevän elämyksen, joka meille vaikuttaa todelliselta, niin kuin tämä todellisuus, joka itse asiassa meidän aistien tuottamaan harhaa. No niin, siis just näin. Esko Valtaajasen taisi kirjassaan mainita jotenkin tähän tyyliin, että on täysin mahdollista, että todellisuus on olemassa. siitä todisteita odotellessa. Otetaan he tähän väliin katsaus siihen, että missä tekoäly menee tällä hetkellä 2023. Jonas Stern-niminen Wall Street Journalin journalisti päätti tehdä sellaisen kokeen, missä hän ajoi kaiken datan itsestään, lähtien omasta puheestaan ja ulkonäöstään, erilaisille tekoälysovelluksille, jotka on jo tarjolla kaikille kansalle. Niistä syntyi yhdistelmä, tämmöinen avatar, joka toimi autonomisesti ja oli hänen niin kuin ikään kuin korvikkeensa. Ja hän laittoi sen sitten muun muassa Snapin toimitusjohtajan kanssa videopalaveriin ja pisti sen soittelemaan videopuheluita omille perheenjäsenilleen. Ja tulokset on kaksijakoiset. Katsotaan, jos me saadaan tästä pätkä näkymään, että miltä se näyttää. And ran it through their AI neural networks. Siinä on nyt sitten tämä luomus ja pientä nykimistä havaittavissa kuvassa. Ehkä me ei tarvitse tätä matskua sinänsä pidempään katsoa, mutta siis tulokset on sellaiset, että kuva ei vielä mennyt läpi. Että hänen siskonsa meni aluksi lankaan, mutta sitten huomasi juttelevansa jonkun vedätyksen kanssa. Mutta tuo ääni oli jo niin vakuuttava intonaatioista ja manereista lähtien, että tekoäly pystyi kopioimaan sen niin hyvin, että se menee jo niin kuin kohtuu helposti läpi, varsinkin jos se tunne sitä ihmistä, niin Zoom-puheluun voi liittyä tekoäly. Ja varsinkin jos se tulee sellaisessa tilanteessa vastaan, missä aivosi ei ole niin kuin ensimmäisenä epäilemässä kusetusta, kuten esimerkiksi tekivät Doc Ventures-sarjassa kerran sellaisen jullikan, paikalla olijoille, että Tunna, eli Tuomas Milonoff, vaihtui yllättäen veljensä Juho Milonoffiin, jotka on kuitenkin, heillä on niin kuin aika helvetin samanlainen puheääni ja vieläpä samannäköisiä. Ja se oli jotenkin niin kuin siis jossain käänteessä vaan vaihdettu yhtäkkiä Juhoksi tämä hahmo. Ja ennen niin kuin studiossa siis Riku Rantala tyyliin tajunnut siitä, tai mä en muista, oliko se Rantala mukana juonessa, mutta joo. Siis osa jengi studiossa meni täysin täydestä, että siellä on yhtäkkiä Tunna lukemassa jotain. Tämä palautuu siihen, mitä mä sanoin, aisteista, jotka väärentää meille todellisuutta työkseen. Niin toi on just osoitus siitä. On tehty sellaisia testejä, missä ihmiselle annetaan karttaa ja sanoo, että hei, mun pitäisi päästä tämän, voiko sä auttaa? Ja sitten se ottaa sen kartan käteen ja rupeaa tutkimaan, että mihin se nyt pitäisi mennä. Sitten siinä kulkee lavastetusti välissä joku painava ovi, joka kannetaan siitä ikään kuin sattumalta.
Ja sitten sillä hetkellä, kun se ovi kulkee, niin se ihminen vaihtuu aivan toiseksi, se avun kyselijä. Se vaihtuu, että sillä onkin yhtäkkiä raitapaita, se voi olla jopa eri sukupuolta. Niin suurin osa ihmisistä ei spottaa sitä, vaan he nostaa katsensa siitä kartasta ja sanoo, että sun pitää lähteä tuonne oikealle ja sitten sinne 100 metriä, katsot, siellä on sellainen korkea rakennus, niin kyllä sä sitten löydät sinne. Mm. Niin taas intuitio väittäisi, että kyllä nyt 90% huomaa, jos siinä vaihtuu ihminen parrakkaaksi. Joo. Mieheksi, kun se on ollut nainen kysymässä. Mutta ei, kun meidän aivot väärentää sen meille sellaiseksi, että näin se varmaan kuuluu mennäkin. Tässä on joku outo fiilis, mutta ehkä tässä ei ole mitään huolestuttavaa. Joo, ja siis olisi se nyt raskasta niin kuin ihmiselon kannalta ylipäänsä, jos aivot noteeraisi kaiken tiedon jatkuvasti niin, että se pystyisi vertailemaan jotenkin, niin kuin, tiedätkö, Matrix-mallisesti nimenomaan, siis lähdekoodista, että hetkinen, tämä ei olekaan enää sama juttu. Et sen verran kuitenkin aivot prosessoi dataa, kaikkea mitä tulee ärsykkeenä sisään. Joo, ja ne suodattaa 95% datasta veke just sen takia, että aivot itse... Just se merkityksellinen osuus vaan. Otetaan vaan se niinku pieni kiila siitä ja synnytetään kuitenkin tälle entiteetille sellainen kuva, että se saa niinku 360 kokemuksen. Vaikka oikeasti se on hyvin tarkkaavaisuus, on hyvin rajattu. Ja nyt sitten tästä uhkakuvista, kun puhutaan siitä, että no minkälaista niinku shittia tapahtuu nyt jo. Niin tässä on yksi Iltalehden juttu, joka ei ehkä saisi naurattaa, mutta kuitenkin ehkä vähän naurattaa. Tekoäly kehitettiin yksinäisten kaveriksi, alkoikin uhkailla seksuaalisella väkivallalla. Voi helvetti. Voi ei. Okei. Okay. Sinne on tietenkin ladattu koko internet varmaan sisään, ja tämän piti olla niin kuin tänne lohduttava kaveri yksinäiselle, joka kanssa sä voit vaihtaa ajatuksia. Mutta se rupesi saman tien uhkaamaan raiskaamisella, ja no, mutta jos, keksi kaikki tämmöisiä niin kuin pahoja juttuja. Mutta olisiko tässä vaan taustalla se, että siis keinoäly oli ottanut täsmäriidit kohteesta, että hän on ehkä tällainen niin kuin bedarityyppejä, eli siis BDSM. Olin ehkä katsonut niin selaushistorian tai jotain tällaista. Tämä on täysin mahdollista, Jussi. Niin, no, mutta siis jostain se... Tai sitten vaihtoehto on se, että tekoäly ei ole hallinnassa nytkään. Sen hallinta on samanlainen illuusio kuin tämä todellisuus, mikä me aistimme. Älä nyt maala tosiaan uhkakuvia nyt jatkuvasti. Tämä nyt palaa siihen Hararin argumenttiin. Yksi sellainen ihmismäinen piirre on kokea tilanne harmoniseksi, kun ollaan pyörremyrskyn ytimessä. Siellähän se tyvin, jossa... Tuntuu siltä, että olisi rauhallista. Ympärillä talot lentää ja lehmät. Tämä on osa sitä tapaa, millä meidän aivot toimii. Niin nyt tässä tekoälyn kanssa me ollaan sellaisessa fiiliksessä, että ChatGPT julkaistiin muutama kuukausi sitten. Sehän on ihan normaalia tämä, mitä meillä nyt tapahtuu ympärillä. Kaikki on normaalia. No näinhän se kuuluu varmaan mennäkin, että tuskin tässä mitään huolta on. Mutta se voi olla just se kohta, mikä osoittaa sen valuvia, mikä ihmisyydessä on. Et meidän pitäisikin itse asiassa tässä kohtaa painaa isoa punaista stop-nappulaa ja todeta, että tästä ei tarvitse kuin 3 askelta, niin nämä kauhukuvat toteutuu. Joo, ja sitten ennen kaikkea, kuka hallitsee tätä kaikkea informaatiota, niin se voidaan vaikka kuinka nimetä tällaisen anonyymin keinoälyn omaisuudeksi, mutta mulla on sellainen kyyninen epäilys, että joku siellä kuitenkin kerää sen info ja hyödyntää sitä lopulta. Koska kuningas on kuollut, kauan eläköön kuningas. Jääkiekon MM-kisat. Seymour.fi.